Elikkäs me ollaan Nobos-grillillä Soinissa. Tämmönen pieni paikkakunta, vähän reilu 2000 asukasta. Me ollaan tässä paikalla oltu vuoden alusta asti, mutta me aloitettiin viime vuoden maaliskuussa tuossa pienessä semmoisessa luukkugrillissä, mutta sitten saatiin onneksi tästä vähän nämä isommat tilat, niin nyt on niin kuin mahdollisuus olla sisälläkin. Ja asiakkaat voi viipyä vähän pisempään. Meillä on terassi tässä ulkona, että tässä oli ihan mukava pistäytyä ja viivähtää hetken. Kyllähän olut hampurilaisen kanssa passaa hyvin yhteen. Ja sitten ne puhtaat, hyvät raaka-aineet, koska raaka-aineistahan se lähtee aina ruoan tekeminen. Suomalaiset vihannekset, suomalaista lihaa ja sämpylät, mikä on, niistä ei ole lisäaineita eikä mitään, että ne tulee suoraan leipomosta. Mä ajattelen, että saattaisi olla, että ne maut on ollut kohdallaan. Ja toki sitten mahtavat asiakkaat, mitä meillä on. Kokemus. Hyvä palvelu, hyvä makuinen ruoka. Mä luulen, että jos ihmiselle jää hyvä maku suuhun, kun se on syönyt, ja sitten jos se on vielä saanut hyvän palvelun siihen ja vähän hymyä joukkoon, niin eikö se ole aika kokonaisvaltainen juttu?